Terve, olen Tuomas Tielman Karjatilan konekaupasta. Olemme edustaneet Dietsi maatalouskurottajat Suomessa jo reilu 12 vuotta. Ja Dietsi on ollut uran uurtaja maatalouskurottajissa. Ja viimeisin malli tässä nyt, mitä on tullut heiltä, on Dietsi AgriSmart 20.4, joka on erinomainen pienkuorma- ja maatalouden kuormaustöihin. Ja kuten näette, tässä on täyskokoinen ohjaamo, vaikka koneen sukko kompakti pieni ja isokokoinen kuljettaja, kuten minä, mahtuu hyvin ja helposti pystyy noustaa ohjaamoon ja poistua. Pikkujättiläinen Dietsi Smart 20.4 nostaa 2000 kiloa ja tuonne 4 metrin 35 senttiin. Ja kuten näet tässä, että jopa 48 kuutena apevaunun lastaus sujuu ihan erinomaisesti tällä koneella. Nelipyöräohjauksella oleva jäykkärunkoinen kone on erittäin vakaa, huomattavasti vakaampi kuin runko-ohjattavalla koneella ja ketterämpi. Tällä koneella on pituutta vain 3,5 metriä ja akseliväli on runsaas 2 metriä. Kääntyy hyvin ja vaikka pyörät on käännetty, silti se on vakaa nostaa. Lähdetään kuvaillaan. Dietsi Smartin tekniikka löytyy koko kyljen avautuvalla konepeiton alta ja helposti huolettava. Ja jäähdytin pystyy kääntämään sivulla saranoilla kiinni ja näin pystyy helpommin puhdistamaan ja jäähdyttäjän ja myös koneen huoltotyö sujuu helpommin näin. Huollamme Dietsit kautta maan liikkuvalla huoltokalustolla ja Dietsi on taloudellinen